aina kun joku video alkaa kerralla, että kuiseeni keramalajeleet! Vittu, mennään Tuusulaan sitten! Mopoilla me keulitaan, meemejäkin huudellaan, defo es paljo tai makro. Ei oo helppoa Jonnen elämä. Ei oo helppoa. Tästä asiasta, mitä me tänään käsitellään, voi olla montaa mieltä ja tota... Ja varmaan moni onkin montaa mieltä, mutta tosiaan tänään käsitellään, mitä mieltä minä olen asiasta, koska siksihän te tulitte tänne. Me reagoidaan tänään Ruusu Kukkasen videoon Naiset Motorsportissa. Tää video ei nyt oo niinku sinänsä mikään niinku ruusuräntti, vaan tää on lähinnä tota, tossa on niinku yksi aihe, mikä niinku mua vaan kiinnostaa. Naiset Motorsportissa on niin iso ja laaja käsite, ja Ruusu tossa videolla tuomitsee lähinnä aika lailla kaiken mun mielestä. Siinä aloitetaan hyvästä aiheesta, mutta mennään niinku satasta ohi aiheen niinku toiseen suuntaan. Mutta me keskitytään tänään siihen kaikista mehukkaampaan juttuun, nimittäin Vandamotoriin. Jos nyt teistä kukaan ei tiedä, mikä ihmeen kauppa kyseessä, niin kyseessä on siis yksi aika tunnettu suomalainen moottoripyörien ja mopojen varaosia myyvä kauppa, enimmäkseen erikoistunut mopojen varaosien myyntiin. Okei, no miksi tää kauppa nyt sit on niin mielenkiintoinen? Heillä on nimittäin semmonen erittäin omalaatuinen markkinointityyli. Tai no ei tää nyt varsinaisesti omalaatuinen, mutta ehkä vähän ylitseampuvan ehkä hiukan ylitseampuva markkinointityyli. Ollaan pahan rehellisiä tästä. Poiketaan mekin tästä aiheesta, mutta ei ihan satasta ohi aiheen. Mä en nimittäin tiedä Tuusulasta yhtään hevon helkuttia. Ja mulle mitään hajuu, mihin Tuusulassa voisi ajaa, mutta mä keksin yhden jutun, mitä me voitais mennä ostaan. Me voitais mennä ostaan mun puhelimeen semmonen C-plugilla toimiva audiopiuha. Mitä? Aha! No katoppa niinpä. Meinasitko ohittaa jonon? Ainoastaan Suomessa on semmonen käsite kuin bensa-asemalla jono. Eikä sekään toimi. Vandamotorillahan on siis semmonen markkinointityyli, että heillä on tosi paljon tämmösiä lähes puolialastomia malleja. En mä voi sanoa lähes puolialastomia, ne on puolialastomia. Mä sanoisin, että suurin osa, ketkä ostaa mopon ja kevarin osia, on iältään 15-17. Suurin osa. Mut me tiedetään kuitenkin, että Suomessa on paljon nuoria, kuten 13-vuotiaat, ketkä vaikka niinku aloittaa mopoharrastamisen siinä kohtaa. Jopa lähes jotkut niistä kuvista voisi olla aika pornograafisen materiaalin niinku kriteerin täyttäviä. Siis vähet kuvia niinku tälle miehen silmi, mut edelleen niinku ne lapset. Tässä vielä hauskin ja mehevin juttu on se, mitä mä odotin, oli Vandamotorin vastaus. Ruusu muun muassa öyhötti ja vöyhötti, että nää mallit, niin ei pakolla saisi palkkarahaa ja mitä lie, että heille ei olisi pakolla rahaakaan annettu. Ja hänellä oli joku lähde mukamas, jossa kerrottiin, että näille tytöille ei olisi maksettu rahaa, vaan pelkät matkakulut ja ruuat. Ja okei. Kuulosti vähän oudolle, mutta Vandamotor oli ottanut sitten Ruusuun yhteyttä ja tää yllätti mua ehkä eniten, tää Vandan vastaus. He ensinnäkin vaati, yksi, että Ruusun pitää korjata nää väitteet. He vertas, mä en muista oliko siinä viestissä, he oikein vertas, että Suomen lainvastaista ilmaista vai mitä palkatonta työtä, mut jos nyt ollaan rehellisiä, on olemassa semmonenkin termi kuin vapaaehtoistyö. Ei siinä. Vanda korjasi väitteet ja ilmoittaa, että näille malleille kaikille on maksettu palkat ja kulukorvaukset ja muut. Ja näinhän vähän voiskin olettaa. Ja ei siinä mitään. Hyvä, että työllistäneet suomalaisia mallityttöjä. Vanda myös sanoa, että Ruusulla on päivä aikaa korjata nämä kamalat väitökset ja syytökset, että heidän myyntitaktiikka kohdistuu lapsiin ja nuoriin. Ja he uhkailevat, että
epäsuoranaisesti, että he jatkavat niinku lakitoimilla tätä asiaa, jos Ruusu ei korjaa väitöksiään. Tätä vastausta mä en Vandalta odottanut. Mä olisin niinku olettanut, että Vanda olisi vastannut niinku silleen, miten 2000-luvulla kaikki firmat vastaa niinku sen jälkeen, kun ne on tehnyt mokan. Meillä on tullut tietoon, että osa markkinointiin suuntautuvista kuvistamme on ehkä ollut vähän liian ronskia huomioituna alaikäisten asiakkaiden määrä, minkä takia olemme pahoillamme, pyrimme kohdentamaan markkinoilla kuvamme paremmin. Virheet sattuu, kaikki tekee niitä. Vanda Motor, älkää ottako itteenne siitä. Virheet sattuu kenelle tahansa. Toi on niinku, mä uskon, että se on alkanut tosi inhimillisestä jutusta, että ollaan keksitty, että hei, otetaan näitä kuvia, nää on hyviä. Niinku mä veikkaankin, että siellä on ollut varmaan hauskaa kuvata. Ei siinä mitään, mut sit se, että musta tuntuu, että sitä ei oo ajateltu, että kun se IG-tilikin, niin tota, kun mä nyt meen avaan Vanda Motorin IG-tilin, niin siitä niinku automaattisesti luonnistuu mulle sen yrityksen niinku ulkomuoto ja kuva, niin tota, mulle tuli ensimmäisenä, kun mä kävin avaan Vanda Motorin IG-tilin, niin mulle tuli mieleen ensimmäisenä pornolehti! Siis, come on! Mä toivoisin, että Vanda Motor ei nyt lähetä mulle uhkauskirjettä, ehkä enemmän. Mä toivoisin, että kukaan ei nyt tuu uhkailemaan mua ja syyttää mua mistään vääristä. Mä olen henkilökohtaisesti miehenä ja aikuisena ihmisenä sitä mieltä, että Vanda Motorin myyntitaktiikka on ehkä ollut vähän ylitseampuvaa ton seksin suhteen, mutta tota, mutta siinä ei ole mitään väärää niin kun, tapahtunut muuta kuin se, että se on kanavoitu väärin. Ja mitä mä tarkoitan kanavoitu väärin, niin tommosille niin kun kuville ja myyntitaktiikoille on olemassa ne omat paikat, mut tämmöset julkiset niin kuin imagokuvat, niin tota, mä pyrkisin pitää ne aika ammatillisena. Eli en niin kuin periaatteessa, kattokaa nyt, verratkaa jotain niin kuin muuta varaosakauppaa tai jotain tommosta. Siellä näkyy niitä mopojen osia. Tää räjähtää koko laitos.